Well, it's not his man, right? Hei, Ilmari, Ilmari. Hei. Huomaatko sä, sade on loppunut? Joo, katselin samaa. Siis, teaser-sade on loppunut. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? En. Mä tiedän, ja te tiedätte. 23. päivä 6. 2011, eli tänä torstaina. Niin. Niin. Oskareissu.com siis, totta kai sinne niin. Kyllä, niin kuin niin, ehkä olette tälläkin hetkellä. Tai jotain. Se meni hyvin.